No nyt on tullut aika siistiä tämä Högforsin puuhella ja samaten tämä leviuunin luukku. Ne on tommoset siis patinoituneet, että on vähän ruostetta ja näin, mutta kuitenkin aika hyväkuntoiset. Ei siinä mitään, että ei ne nyt ihan pahimmasta mahdollisesta päästä ole, mutta on nyt kumminkin kiva saada niistä vähän semmoset siistimät tänne, kun kumminkin on ihan tämmöiset asuintilat, niin ostin tätä tämmöistä ihan perinteistä ferron liesimustaa, niin tällä olisi tarkoitus katsoa, että minkälaiseksi nämä pinnat muuttuu. Että kyllähän tämmöiselle niin sanotulle rappioromantiikallekin on oma aikansa ja paikkansa, mutta ehkä sitten jossain erämökillä tai jossain vastaavassa. Mutta nämä on nyt sitten lähtötilanteet tämmöiset, niin katsotaan, että mitä saadaan aikaiseksi, kun käsitellään näitä tuolla liesimustalla. No niin, aloitetaan tämä homma nyt sitten tästä kannesta. Ja tuossa käyttöosassa neuvottiin, että kaikki semmonen irtonainen ruoste ja rasva kannattaa poistaa. Tää nyt on aika siisti. Ja tuossa hiukan ehkä jotain tuommoista irtoruostetta, mutta en nyt usko, että on hirveästi tässä kohtaa merkitystä. Ja sitten tää on nyt ihan uusi pullo, niin tarvii sekoittaa, niin voitaisiin sitä tosta vähän ravistaa. No niin, eiköhän se ole tarpeeksi sekaisin. Suojakäsineet tässä kannattaa olla, mä oon tuosta laittanutkin sitten jo, mutta muuten ei pitäisi olla nyt mitään sen kummempaa, se tarvitsisi pitää huolta. Eli otetaan tosta nyt toi kangasriepu sitten ja onko tässä joku sinetti muuten vielä? No niin, nyt on tuo sinetti poistettu. Tulisiko nyt? Joo, tuommoista. En oikein ole ihan varma, että kuinka juoksevaa tämä niin pitäisi olla, mutta tuntuisi aika sopivalta. Otas tosta reilusti lisää. Hangataan sitä siihen. Rätti voisi varmaan olla hiukan isompikin. Tää nyt vähän sotkee näköjään tätä pulloakin, mutta pyyhitään se sitten. Kyllähän se siitä jo huomattavasti alkaa muuttumaan tämä ulkonäkö paljon fressimmäksi. Tämä olisi pitänyt tehdä kyllä jo paljon aiemmin. Kyllä sitten sen verran paljon nätimpi nyt on tulossa. Pistetäänpä vähän vauhtia tähän hommaan. No niin, tämä kansilevy ja keittolevyt alkaa olla valmiina. Vielä tuolta toi takareuna, niin sitten olisi niinku tämä osuus aika lailla siinä. Katsotaan sitten, jos tarvii siihen vielä lisätä hiukan, mutta en usko. Noin. Sitten olisi tämän etupinnan vuoro. Aloitetaan tosta.
paistiuuniluukusta. Kyllä se vaan ilme muuttuu ihan ratkaisevasti jopa tässä. Katsotaan kuinka tuo teksti tuosta. Tää tulee tyylikäs, pakko myöntää. Tämä olisi tosiaan pitänyt tehdä jo aikapäiviä. Tämä on nyt tulee jotenkin niin freshin ja siistin näköinen tästä, että vedetään tuolta siellä onkin vielä noitten kovempien pakkaspäivien ajalta nuo tulitiilet tuolla paistiuunissa. Pistin ne sinne varaamaan kanssa sitä lämpöä. Kun ei tossa nyt paistinuunia ei varsinaisesti tule kyllä käytettyä ruoanlaitossa. No selkumakkarat silloin tällöin paistella. No jo vain siitä tulee kyllä upea nyt. Tämän mustaamisen avulla. Ei voi muuta sanoa. Todella paljon tämä ilme tässä muuttuu parempaan suuntaan. Tarvii varmaan nyt nämä nupikki sitten kiillottaa. Eihän ne tähän enää sovi, kun ne on noin tuommoiset ruosteisen patinoituneet. Ei siinä iso homma olisi, kun noista sitä kiilottaisi. Kai sen voisi periaatteessa kanssa tehdä jossain kohtaa. Mikä jottei. Ja pitäisikö tässä olla vielä joku hammasharja, että pääsis noihin kaikkiin pieniinkin paikkoihin käsiksi. Ei se nyt varmaan toki niin justiin saa muutenkaan, että tämä nyt antaa suojaa aikansa ja sitten se tarvii taas huoltaa. Sitten vielä tämä pääty täältä. Oho, nyt kyllä roisku vähän ainetta, mutta eikä sille mitään mahda. Tuosta varmaan ei kannata pidellä, se vaan muuttuu pahempaan suuntaan. Kai se siitä sitten ajan kanssa kuuluu. Fiksu ihminenhän tässä olisi tuon lattiankin suojannut, mutta minä nyt en ole sellainen ihminen, niin mennään ilman. Ei täällä nyt muutenkaan kovin siistissä kunnossa enää tuo lattian maalipinta ole, kun se on sitä päässyt kulumaan aika nopeasti. Taas tämä nopeasti loppuun tämä pääty. Eikö se täältä muutenkaan niin paljon näy sitten mitä tuo etusivu. No jep, kyllähän tässä tuli huomattavasti siistimpi nyt. Ihan tämmönen melkein tuliterän näköinen nyt. Kyllä on harvinaisen komia lopputulos, ei voi muuta sanoa. Erittäin tyytyväinen tähän. En tiedä kuinka kauan toi nyt sitten pysyy tommosena siistinä, että kai se sitten on aika hyvä kuntainen kuitenkin, niin ehkä sitten ja täällä kuitenkin on peruslämmöt sisällä hyvin pitkälti. Sitten olisi vielä vuorossa tämä leiviuunin luukun mustaus. Vähän tästäkin nyt saadaan paljon semmonen särmikkäämän näköinen. Tässä on nyt se, että tämä, varmaan tuossa maininnutkaan, mutta mä suositellaan niin laitettavaksi kylmälle pinnalle. Sitä pintaa voi toki kyllä heti sitten lämmittää, kun
käsittely on tehty, mutta puuhella oli kylmä, että tämä on nyt sitten hivenen lämmin. Ei tästä nyt, ei tämä nyt ihan niinku tulikuuma ole, kun se on tossa tommosen vuorokauden tai vajaan vuorokauden ollut lämmittämättä, mutta selkeästi kumminkin siis kuuma on, mutta ei se ehkä nyt liian kuuma. No kyllähän se muuttui ilme tässäkin ihan niinku suunnattomasti, että tämähän on melkein kuin uusi nyt. Ja luukulla kumminkin on ikää, että lähempää kun tarkastelee, niin sitä huomaa kyllä, ettei se ihan niinku tuore ole. Ja täällä on sisälläkin toi porin valun leima, että kyllä siitä taas nätti tuli vähäksi aikaa. No kyllä nyt kelpaa taas pistää tulet puuhellaan ja samaten tuohon leiviuuniin. Luin jostain, että lämmittäminen heti tämän käsittelyn perään auttaisi tämän aineen kuivumisessa ja tarttumisessa, mutta jonkun verran se kuitenkin savutti tuo kansilevy tässä sitten polton yhteydessä. Tämä palovaroitinkin alkoi siinä piippaamaan. Et en tiedä kuuluuko tämä asiaa vai oliko siinä kuitenkin sitten liian paksu kerros sitä, että kun pullossa neuvottiin ohuesti levittämään. Ja kuitenkin oli se, että sitä voi heti perään lämmittää. Kovin ohueltakin se tuntui se aine. Ihan niin kuin sitä olisi ollut jo ohennettu hiukan muutamalla vesitipalla. Et en tiedä, minkälaista sen niin kuin pitäisi olla. Mutta sen valittiin kyllä ihan tämän liesimustan sen takia, että on siitä kuuluu ihan hyvää. Ja sitten se on kuitenkin kotimainen ja pitäisi olla aika sellainen turvallinen aine käyttää, että siitä ei sitten tule ilmaan mitään myrkkyjä tai näin. Koitin myös tikulla sekoittaa lisää tätä pullon sisältöä ja ihan semmoista juoksevaa se edelleen oli, että en oikein tiedä, että olin ymmärtänyt, että se hiukan paksumpaakin olisi, mutta tämä oli kyllä ihan sen olosta, että siihen olisi jotain niin kuin vettä laitettu jo jatkoksi, mutta en tiedä, onko tässä muuttunut koostumus sitten niin kuin myöhemmin. Ihan miellyttävää se oli kyllä levittää, ei siinä mitään. Mutta kiitoksia katselusta ja nähdään taas seuraavalla kerralla.